Koen hyvinkin olevani päättäjä siinä mielessä, että kun hakee eri, vaikka nyt kokouspaikkatarjouksia, niin sähän voit siinä jo todella ohjata sitä tilannetta, että mihin järjestykseen sä laitat ne saamasi tarjoukset. Ja silloin sä jo teet päätöksiä. Mä oon erittäin vaativa myöskin tapahtuman järjestämisessä. Mä koko ajan mittaan sitä palveluntarjoajaa, eli mä keskustelun hänen kanssaan tai vaihdan sähköpostia, niin mä koko ajan ajattelen, että okei, tämä palvelee mua näin. Ja se heijastaa taas siihen, että minkälainen siitä tapahtumasta tulee. Eli siinä vaiheessa assistentti on päättäjä. Mä pystyn karsimaan semmoiset jo valmiiksi pois, joilla mulle tulee tunne, että mulla ei ehkä klikkaa tämän henkilön kanssa tai että tämä ei pysty järjestämään meille sitä oikeaa tapahtumaa. Meidän tasolla ne päätökset tehdään ja tosiaan sitten se final decision tulee sieltä. Jollei se on jo sitten, joskus voi olla, että minä esimerkiksi teen jo sen lopullisen päätöksen ja on vain yksi vaihtoehto, mikä voi johtua monestakin asiasta sitten. Mutta Tuleeko sinulla jotain esimerkkiä mieleen? No voi olla ihan siis niin yksinkertaisesti kuin, että tähän aikaan nyt ei löytynyt muuta kuin tämä, joka on edes potentiaalisesti jollain tavalla mahdollinen, niin kuin että se aika jo tulee siinä vastaan tai se kapasiteetti sen tilan suhteen, että mitä sinne mahtuu ihmisiä tai muuta tällaista. Että kyllä käy sellaisiakin tapauksia, että on vain mulla yksi. Mulla on ainakin se tarjouspyyntö vaiheessa, että se tilaisuus saattaa tulla äkillisesti eteen, niin sitten niistä tarjouksista se nopeuskin ratkaisee. Kyllä. Että kun on aika sidottu aina siihen päivämäärään tai kellonaikoihin tai muihin tällaisiin, niin se on totta, mitä nämä edelliset sanoi, että sitten on tehtävä se valinta niistä, mitä on sillä hetkellä tarjolla, mutta joskus myös nopein tarjouskin voittaa.